Magia on semmoista toimintaa, jonka tarkoituksena on tuottaa joko hyötyä tai vahinkoa rituaalin keinoin ja jumalallisella avulla. Siinä on siis aina tämä jumalallinen komponentti mukana ja tämä rituaalinen elementti mukana. Ja sillä se on aktiivista toimintaa, joka pyrkii johonkin tulokseen. No jos me magia halutaan sillä tavalla määritellä, että minä kastoin lapsen viime lauantaina ja sehän on toimintaa, jossa on tämä rituaalinen elementti, on tietty tavoite ja tarkoitus, joka ei ole enempää eikä vähempää kuin pyhän hengen ja armon lahjoittaminen tälle lapselle. Siihen liittyy materiaalinen elementti niin kuin magiassa usein ja sen harjoittaja, tässä tapauksessa minä olen asiaan perehtynyt ammattilainen. Jos otetaan tieteellinen magian määritelmä, niin kyllä tämä hyvin siihen mahtuu.